Juu. Hyvin menee. Menee hyvin. Pysy vaan pystyssä vielä. Sä olet vielä varmusteessa työssä. No joo, kyllä se on selvä. Ja se kannattaa voi kuulla. Sä haluat ihan varmistaa, että pääsit sinne. Mitä sä on sinne? On se pystyssä vielä. Noniin. Pysyy, hyvä. Hän tulee kommenttiraita tähän nyt sitten samalla. Lähteekö?